Tämä päivä alkaa heräämällä 7 aamulla. Tiistaina. No kun mua vielä väsytti. Ja hän herää. Kiva. Kiva tietää, että hän on nyt hereillä ja sitten menee suihkuun. Ja sitten syömään. Ja vielä sitten pesemään hampaat sitten lähtee kouluun. Sitten minä syön aamiaisikaupan rusinoita. This is so fabulous and dramatic. It's not the obvious thing, but it does look really like a dance. The way you created. Sitten minä lähden kouluun, joka sinä päivänä, jonka mä en halua mennä, jos mä olisin tulevaisuudesta. Ei, se mä olisin repun. Sitten minä pelasin koripalloa. Vaikka minä olen aika huono siinä, minä silti pelasin sitä, koska mulla on tylsää. Sitten tilaajani tuli katsomaan minua. Emily vähän paremmin. What? You guys have to say. Dyson imee Emalia vittu paremmin. Yes. Anteeksi kiroilla. Yes. Okei, ei se haittaa jossain tekemään tämä ei ole lapsista tehty video. Yo, Do you have to say? I have to say, you are very good man. You have so much Thank girls. you, my guy. But then, one of my classmates, other classmate, did something very bad. And yes, I don't want to talk about it, but this is my day video, so I have to. One of my classmates pulled my pants down, and boxers came visit me, and my ass was visible. That's all I want to say about this incident. Not more things. Bye. You were all brilliant this week, but this class just... Ja sitten tietokoneelle. Enkä mä tiedä mitä mä teen. Sitten minä en harjoittele biologian läksyn kuulusteluun. Plankton's cum is my favorite breakfast, lunch, and dinner. I love cum! Ja sitten minä aion mennä nukkumaan 11. Hyvää yötä.